että tänne on saapunut. Se on työvoimaviranomainen, sillä huoneessa pienessä istuva punaruskea tukkainen nainen. Hän mun valintaryhmälle esitti ja työttömyyskorvaukseni vesitti. En ole tulluna tänne minä oppimaan, olen tullut tänne syömään ja juomaan. Asuntola, otan kaapista kaljapullon, avaan korkin ja kerran vain kulauttaen kaiken kaljan mahalaukkuuni sullon. Sapu ovesta valvoja asuntola, hälle haistatan sontaa ja lähden. Joka ilta se kuikki mun kämppääni, minun mielestä turhan tähden. Kun mä aamulla putkasta heräjän, avaa poliisi peltisen veräjän. Olen noussut taas päivään uuteen, olen noussut taas päivääni uuteen. Oi. Kaljapullon avaan korkin ja kerran vain kulauttaen kaiken kaljan vatsalaukkuuni sullon. Kenen syy, että tänne on saapunut? Se on työvoimaviranomainen. Siellä huoneessa pienessä istuva punaruskea tukkainen nainen. Hän mun valintaryhmälle esitti ja työttömyyskorvaukseni vesitti. En ole tulluna tänne minä oppimaan, olen tullut tänne syömään ja juomaan.